Oikein paljon tervetuloa uuteen jaksoon, uuteen Snowcross Season podcastikauteen. Eli kausi numero 2 pyörähtää nyt käyntiin. Tosin vielä väliaikaisesta studiosta. Eli mulla on tässä tämmöinen pieni studioremontti tulossa ihan näillä hetkillä ja näillä päivillä. Ja tätä vähän remontoidaan vielä tätä meikäläisen studiotilaa täällä, mutta ei mitään. Edelleen pystytään saamaan hommaa tulille. Viime vuonna ja ensimmäinen kausi oli kyllä siis jotain aivan käsittämättömän hienoa, kuinka paljon sitä katsottiin. Kiitos siitä vielä kerran ja tehdään tästä uudesta kakkoskaudesta vielä vähän isompi. Nyt on tulossa myös vähän muutoksiakin tähän kakkoskauteen, koska yksin on tylsää aina välillä tehdä, niin mulla on välillä täällä niin sanottuja vakiovieraita myöskin täällä studiossa niin etänä kuin sitten uudessa studiotilassa fyysisesti paikan päällä. Eli mä oon pyytänyt muutamia sellaisia tyyppejä, kenen kanssa on kiva ollut tehdä hommia ja näin poispäin, niin vähän spekuloimaan erilaisia juttuja. Käydään läpi enemmän ehkä kauden tapahtumia tai muita tällaisia niin kuin dialogimaisesti kahdella hengellä, niin se on paljon kivempaa myöskin just sulle ja teille kaikille kuulijoille, niin saadaan tähän lisää sisältöä. Edelleenkin joka toinen viikko tai joka viikko pyritään myöskin saamaan vieras niin etänä tai muuta, kenen elämäntarinaa tai kelkkailutarinaa tai snowcross-tarinaa kerrotaan täällä sitten myöskin. Ja tavoite olisi saada vähän ulkomaalaisiakin kuskeja tänne mukaan. Joten niitä jos saadaan lisää, niin se on aivan kuningasta. Edelleen voitte ehdottaa vieraita muita kaikkia tuonne kommenttikenttään tai laittaa mulle viestiä tai mitä tahansa nyt keksittekään, niin pistäkää vaan tulemaan, niin se on aina todellakin tervetullutta. Lähdetään ensimmäiseen jaksoon, ensimmäiseen vieraaseen ja mikä onkaan siistimpää päästä aloittamaan uusi kausi, uudet kujat ja uusi Snowcross Season podcastikausi, uusi Snowcross-kausi sillä, että saadaan Snowcrossin uusi promoottori Julia Rantala tänne vieraaksi. Ja myös, hei, tässä jaksossa kuullaan aivan tuoreeltaan kalenteri, mitä tullaan ajamaan ensi vuonna 2026. Mutta nyt lähdetään Julia haastattelun pariin. Ja ei kuka tahansa vieras, vaan SM Snowcrossin uusi promoottori Julia Rantala. Tervetuloa. No hei vain. No, sä hyppäät nyt Snowcross-promoottorin rooliin. Puhutaan kohta siitä sun roolista niin kuin tarkemmin, että mitä se pitää sisällään, mitä tekee promoottori, koska se voi olla monille vähän silleen, ainakin jenkkileffosta on näkynyt, että promoottori tulee vielä rahat ja lähtee vekeen, mutta sillehän se ei mene siis oikeasti. niin, käydään sitäkin vähän läpi, mutta mikä tuo sinut ylipäätään moottoriurheilun pariin? Me tiedän, että sä oot ollut vähän tuolla driftingin parissa mukana muuta. Minkälainen tausta sulla on niin kuin moottoriurheilusta? No ikäni olen Lapissa kasvanut, ihan Rovaniemeltä syntyisin ja me ollaan aina asuttu mettän keskellä. Ihan puhtaasti metsän keskellä, ei edes landella. Ja siellä edesmenneen isäni kanssa ollaan harrastettu kelkkailua, pilkkimistä, metsästystä, kalastusta. Aina meidän perheessä on ollut jonkinlaisia moottorivehkeitä. Et muut tytöt, kun sai skootterit, niin mulla oli viritetty mopo ja sieltä se on oikeastaan lähtenyt moottoriurheiluun tämä maailma. Se on mielenkiintoinen lähtökohta, että heti sinne niin kuin lain toiselle puolelle, mutta siis pysyttiin, sehän kulki vain 45 kilometriä tunnissa, jos näin nyt niin kuin sovitaan, totta kai. Kyllä, pieni kaupunki. Viritys ei onnistunut. En jäänyt koskaan kiinni, koska pieni kaupunki ja siellä ei poliisia pyörinyt, mutta se oli ihan hauskaa aikaa. Varmasti on ollut kyllä. Miten sä oot sitten päätynyt niin kun moottoriurheilutapahtumiin itsessään? Eli sä oot ollut mukana driftingissä, jos oikein ymmärsin. Kyllä. Ihan kuule tämän mieheni Niko Määttälän kautta. Hehän on tapahtumia tehnyt driftingin puolella varmaan 14 vuotta. Ja silloin kun me ollaan tutustuttu, niin on enemmän alkanut tietenkin tapahtumissa mukana kulkemaan, mutta ennen Nikoa jo,
niin on ollut, olikohan vuosi 2023, kun osakeyhtiössä ystäväni kanssa pidettiin kelkkamessujen jatkot. Eli meillä oli tuolla Rovaniemellä, olisikohan se ollut 2-3 vuosi, kun meillä oli Santas Hotellilla toinen jatkopaikka. Eli järjestettiin yökerhoja. Meillä oli siellä sitten kelkkamessujen jatkoja ja silloin olen niin oikeastaan ensimmäisen oman tapahtuman tehnyt onnistuneesti ja sieltä sitten Nikon mukana näihin driftingin hommiin ja nyt sitten myös kelkkapuolelle. No, mikä oli se indikaatti tai se juttu, mikä johti juurikin SM Snowcrossin niin promoottorin rooliin? Et missä kohtaa sulla tuli semmoinen fiilis, että vitsiläinen, tossa on niin se juttu? No varmaan kaikki lähtee sieltä, kun Nikon kanssa on alettu seurustelemaan, niin hänen isälle on avoimesti kertonut omasta unelmastani, mikä jäi ajamatta, eli oman edesmenneen isäni kanssa haaveiltiin, että ajaisin snowcrossia kilpaa. Ja hän menehtyi sitten reilu 5 vuotta sitten syöpään ja se unelma jäi mulla ajamatta. Ja näillä kun kelkkoja on varastot täynnä, niin sitten kerran sanoin, että vitsi, että jos sen lapsia olisi tehnyt, niin rohkeutta riittäisi edelleen. Ja sitten alkutalvesta Osmo sanoi mulle, että nyt saattaisi tulla mahdollisesti paikka auki, että olisit aika pro siinä, että pitäisikö sulla hakea. Ja sitten laitoin Villelle Moottoriliittoon vaan viestiä, että moi, että kuulin, että tämmöinen saattaisi olla mahdollinen ja mulla saattaisi olla siihen vähän uusia ideoita ja sitä kautta se oikeastaan sitten lähti, että isoin kiitos kuuluu kyllä Osmolle, että rohkenin edes laittaa sähköpostia ja miettiä, että tämmöinen voisi olla mahdollinen. No, sä oot varmasti nähnyt kuitenkin snowcrossia aikaisemminkin, kuten sanoit, että kun sä oot pohjoisesta kotoisin, niin ei siltä voi välttyä millään tavalla. Sehän on ihan niin kuin vakio, koska jopa meillä täällä Itä-Suomessakin, niin ei siltä vaan voi välttyä mitenkään. Minkälainen sun mielikuva oli ensimmäisenä niin kuin koko snowcrossin niin kuin SM-sarjasta tai siitä, että missä snowcrossin tila tällä hetkellä on? No aika hyvä, että mä oon viimeiset 2 vuotta kiertänyt aina tietenkin Rovaniemen kilpailut, käynyt jokaisen kattoon. Viime keväänä käytiin kattoon finaalit siellä lasten kanssa. Sitten saatiin Heikiltä kutsu Oulun Stadion Crossiin, siellä oltiin apuna. Ja sitten ihmisten kanssa, kun tutustui ja alkoi keskustelemaan, niin ymmärsi, että missä ne kipukohdat siellä on ja kehityskohdat. Ja sitten myös niin kuin, mulla on siis todella villi mielikuvitus keksiä kaikkea mahdollista ja sitten myös toteuttaa ne. Niin sitten oikeastaan lähdin vaan ideoimaan, että miksi tämmöistä ei ole tuotu vaikka lajin pariin. Ja sitten tietenkin driftingissä, kun kuljen koko kesän sarjan mukana ja järjestettiin tapahtumia, niin aloin niin kuin miettiä, että miten siellä hoidetaan asiat ja miksi niitä asioita ei voisi tuoda snowcrossiin. Eli sieltä se oikeastaan lähti kaikki rakentumaan sit omassa päässä, että mitä tälle sarjalle voisi tuoda uutta. No, mitä kuuluu promoottorin rooliin? Mikä se on niin kuin konkreettisesti? Koska se on varmaan aika monelle jäänyt semmoiseksi niin kuin kaukaiseksi jutuksi, tai sitä ei samalla tavalla ole ehkä niin kuin urheilun parissa koskaan avattukaan, ihan siis ylipäätään minkään lajin parissa. Mitä kuuluu tällä hetkellä sun niin kuin promoottorin rooliin? No silloin kun minut tähän valittiin, niin mullahan oli siis idea vaan, miten lähteä kehittämään. Eli itsekin oikeastaan ei ole minkäänlaista taustaa, että mitä promoottorin työhön niin kuin kuuluisi olla. En ole tätä koskaan tässä muodossa aiemmin tehnyt. Ja sitten kun tulin valituksi, niin aloin oikeastaan ihan aikana koostaan tehtävälistaa, että mitä vaatii, että jos meillä on SM-kilpailuja, mitä ne tarvii, ketkä niitä järjestää. Aloin tehdä itselle semmoista ihan niin kuin perus ranskalaisen viivoin listaa. Ja sitten se sieltä alkoi oikeastaan aukenee, että mitä tämmöinen SM-tason moottoriurheilulajin promotointi vaatii. Ja mitä minun päivätyöhön on nyt 5 vuoden aikana kuulunut, niin kaikki lähti sieltä oikeastaan, niin kuin, että Moottoriliiton kanssa keskusteltiin, että mitä me halutaan, mitä muutoksia tarvitaan, miltä sarjan uusi ilme voisi näyttää, lähti ihan tämmöisistä. Mutta sitten lähdin tekemään niin kuin tarkempaa suunnitelmaa, että miten minä voin auttaa kerhoja, kun niitä kisoja järjestetään. Eli ajatellaan, että SM Snowcross-sarja koostuu vaikka tulevalla kaudella 4 osakilpailusta.
että ne kuskit sais oikeasti, miten mä muotoilen tämän, ne kuskit sais SM-tasoisen kilpailun, niin sehän vaatii silloin, että kerhoilla on tarpeeksi osaamista järjestää semmoisia kilpailuja. Niin lähdin sitten rakentamaan semmoista pakettia, että miten lähestyn kerhoja, minkälaista apua pystyn heille tarjota, mitä muutoksia tulee, eli lähdin myös luomaan raamit, koska jos meillä on SM-sarjalle raameja, että mitä ne vaatii, niin ei kisan järjestäjätkään osaa täyttää niitä. Niin myyn yhteistyökumppanuuksia, juttelen kisanjärjestäjäkerhojen kanssa, kehitysehdotuksia, pyrin ottaan sarjalle oikeastaan kaikki nämä avaimet käyttöön, mitkä ei ole ollut vielä käytössä. Miten mä selittäisin tämän muuten? Siis mä oon myynyt yhteistyökumppanuuksia, auttanut kerhoja, rakentanut brändiä, sosiaalista mediaa ja semmoista yleistä edustamista, että saataisiin näyttävyyttä ja näkyvyyttä sarjalle. En ole eli varmaan niin kuin, aiemmin, mitä tämä vaatii ja mitä mä edes teen. Se on mulle niin itsestään selvää. Niin eka kertaa itse selvää. Olisikohan se niin kuin kiteytettynä vähän silleen, että niin kuin käytännössä tuonne niin kuin kumppanikentälle ja muualle kerhoille, sä oot niin kuin SM-sarjan se kasvot tietyllä tavallaan. Vaikka itseäni en halua esiin tuoda siis silleen, että meillä tulee kaudella näkymään niin kuin toimihenkilöt, jotka tekee oikeasti virallisesti sitä kasvotyötä, eli haastattelee, on äänessä, kuvaa itseään, tekee varikkohaastattelut, kaikki nämä. Mä en halua olla siellä kentällä. Mä haluan olla siellä takana vähän se äitihahmo, joka huolehtii, että kaikki pysyy hallinnassa ja kunnossa. Jos joku ei pääse paikalle, niin voin tuurata ja näin. Mutta sinänsä kasvot siis jo yhteistyökumppaneiden ja kaiken muun välillä. Että mä heidän kanssa päivittäin keskustelen ja suunnittelen. Niin. Se on vähän semmoinen niin kuin tuottajan ja tämmöisen sekoitus ehkä. Mutta sitten se kokonaisuus on vaan niin kuin SM-sarja käytännössä. No helppoon paikkaan et ole tullut käytännössä, koska me ollaan juteltu siis aikaisemmin tuossa alkusyksystä tai kesällä puhelimessa ja viime kausi oli kaikin puolin aika haasteellinen. Oli kaiken näköistä hässäkkää ja muuta, niin minkälainen se sun ajatus ehkä heti kun sä hyppäsit siihen rooliin oli, että niin kun tuntuuko se kuitenkin hyvältä lähteä tekemään? Tiesit, että varmasti on haastava kausi tulos niin kuin ensimmäiset pari vuotta, kuten aina jos ihan mitä tahansa uutta aloittaa tai muutetaan asioita, niin se ehkä se helppo rasti on. Mutta onko sulla itselläsi tullut missään vaiheessa ehkä sellaista, että ei, nyt en tiedä mihin lähin tyyppistä ratkaisua? Ei ole tullut ja tiesin kyllä mille lähen, eli viime vuosihan oli niin kuin sarjalle kaikin puolin erilainen ja raskas ja vähän semmoinen niin kuin jopa säikäyttävä, mutta silti koen, että Snowcrossissa pohja on kunnossa. Ja pohja on kuitenkin ne aiemmat vuodet edellisen promoottorin ajalta, eli siellä on tehty asioita oikein, siellä on yhteistyökumppanuuksia, siellä on niin kuin ne ihmiset, ketkä on ollut mukana jo monta vuotta. Mä koen, että kaikista suurin pohja, mihin mä oon voinut turvautua, on ollut ne yhteistyökumppanit, tiimit, kuskit, kerhot, ne ketkä on ollut tämän niin kuin lajin parissa jo vuosia. Ja ne on ollut alusta asti kunnossa. Aivan niin kuin olen maailman kiitollisin jokaiselle yhteistyökumppanille, kenen kanssa ollaan keskusteltu ja kuskia tiimiä kaikille. Että he ovat ottanut kyllä minut tosi hyvin vastaan. Ja missään kohtaa ei ole tullut semmoista apua, mihin lähin. Enemmänkin semmoinen, että vitsi, miten avointa porukkaa on täällä lajin parissa. Eli avoimia uudistuksille, avoimia sille kasvulle. Joo, vastasinko mä kysymykseen? Tämän kohtaa säikähtänyt, että mihin on ryhtynyt päinvastoin. Mitä enemmän tätä on tehnyt, sitä enemmän on kasvanut se niin kuin kiitollisuus siitä, että saan tehdä tätä. Joo. Tässä on puhuttu paljon niin kuin, vähän myöskin uudistamisesta, pidetään aina perinteistä tietyllä tavallaan kiinni. Aikaisemmin Teron kanssa puhuttiin lajipäällikkönä tietysti, että mahdollisesti sinne kisapäivään tulee uudistuksia ja tällaisia, mutta mitkä on ehkä semmoiset pääteemat tai isoimmat ison kuvan jutut, mitä tullaan näkemään kaudella 2026?
No kaikista isoin on se, että SM-sarjalla on selkeät raamit, mitä kisan järjestäjät noudattaa. Eli se liittyy nimenomaan rataan, minkälainen rata kuuluu olla. Sarjan mukana tulee kulkeen ihminen, joka tarkistaa aina radat ennen kuin kisat aloitetaan. Ja se oikeastaan niin kuin kaikista suurin on selkeät raamit. Eli mä oon joka ikisen kisajärjestäjä Kerhon kanssa käynyt jo keskustelua. Jo nyt hekin on naurannut, että nyt jo käydään vähän läpi tulevia muutoksia. Mutta on halunnut siksi käydä, että jokainen on tietoinen siitä, että te järjestätte kisan, yhden osakilpailun, mutta te olette yksi osakilpailu kokonaisuudessa. Ja meillä on sarjalla tietyt tavoitteet, mihin me pyritään. Ja he on kyllä jokainen ollut tosi avoimia siitä, että nyt lähdetään tekemään nämä muutokset ja tehdään ne. Ja sitten mä tarjoan tarvittaessa sinne ekstra apua siitä, että jos tarvii johonkin vielä apua. Että se on varmaan se suurin uudistus, mikä tulee, että oikeasti osakilpailuihin on järjestäjäsopimus, mikä nyt tällä viikolla saan valmiiksi. Ja sitten kerhot täyttävät sitten vaatimukset siitä, että tämmöisiä juttuja meillä tulee. Ei ole siis mitään vakavia, mutta semmoisia peruspilareita, mitä pitää kunnioittaa. Sitten uudistuu sosiaalinen media, eli me tullaan kuvaan paljon enemmän sisältöä kisaviikonlopulta. Meillä tulee olemaan haastattelija, joka kiertää varikkoa ja tekee somea. Me halutaan tuoda enemmän kuskeja ja niitä tarinoita myös tiimien takaa tonne someen. Eli tarinallistaa enemmän sitä, että ketkä siellä on, koska kyseessä on kuitenkin laji, minkä harrastaminen ei todellakaan ole ilmasta, ja me halutaan tuoda niille kuskeille ja tiimille enemmän sitä näkyvyyttä. Ja joo, mä oon oikeastaan niin lähtenyt rakentamaan siis ihan perusraamit tälle ekalle kauelle, että kun ne saadaan kuntoon, niin sitten me voidaan ensi kauella tehdä ihan mitä vaan. Että nytten semmoiset on oikeastaan niin pääjutut. Varmaan monia kuulijoita kiinnostaa todella suuresti se, että tuleeko live-striimi tänä vuonna? Joo, mä kilpailutin kaiken kaikkiaan 5 eri tekijää. Aluksi meinasin ihan rehellisesti sanottua iskeä paniikki, että apua, tämänkö hintas tämä on. Mutta sitten löytyi oululainen yritys, jonka kanssa mätsäsi kaikki ajatukset heti. He on tehnyt ennenkin snowcrossia. Ja heidän kaikki ajatukset heti yhteen. Ja meillä tulee 2-päiväinen täysipäivälähetys, eli ajetaan YouTube-kanavalle molemmat kisapäivät aamusta alkaen. Ja tällä hetkellä itse asiassa neuvotellaan jopa telkkariin suoraan lähetystä kanavapaikkaa. Että semmoinenkin saattaa olla tiedossa sitten finaaleista. No niin. Joko uskalletaan paljastaa nimiä, onko Ylläsjärvi siellä, ketä siellä on? No, en ole vielä kerännyt Jarkolle laittaa viestiä, mutta tänään on tarkoitus laittaa. Kyllä, kuuluttaja tulee kulkemaan sarjan mukana. Ja lisäksi meillä on toisena päääänenä Matti Määttä, Höpömasa. Matin kanssa meillä iski kanssa ajatukset heti yhteen, että miten hän on niin henki- ja verenkelkkamies, että heti iski ne ideat yhteen, että vaan taivas on rajana, mitä voidaan sarjalle keksiä näkyvyyttä. Ja joo, tosiaan tänään Jarkolle laitan viestiä tästä, että paikka on sinun. Tässä on ollut sen verran selvitettäviä asioita senkin osalta. Mahtavaa. Se on kyllä aina positiivista, koska kuitenkin niin kuin Jarkko jotenkin kuuluu tähän lajiin tietyllä tavallaan. Ja varmaan siinä kohtaa itse asiassa, kun kuulijat tai tämä tulee julki, niin luultavasti se Jarkkokin jo tietää asiasta, että ei mitään hätää. Ei luultavasti tule hänelle yllätyksenä. Kaikki on siltä osin hyvin. No, sanoit tuosta just sitä, että kun se media ja somen rooli kasvaa, että sinne halutaan tehdä niin kuin enemmän materiaalia, mikä on todella tärkeää nykypäivänä. Että jos verrataan vaikka niin kuin Suomessa siihen driftingiin ja muuta, että siellä on jengillä omia YouTube-kanavia, siellä on omia YouTube-persoonia ja muita tällaisia vastaavia, niin sanoitkin tuossa, että mennään ehkä enemmän niin kuin siihen suuntaan, niin tuleeko myöskin mahdollisesti YouTubeen tai muualle tänne lisämateriaalia? Joo, kyllä meillä olisi tarkoitus tehdä sarjalle oma YouTube-kanava ja tässä vielä vähän kehitellään sitä, että miten se käytännössä toteutetaan sitten, että minkälaista materiaalia ja muuta. Mutta
semmoinen pieni lisäjuttu tulee tähän kauteen myös, että kun sarja panostaa tähän sosiaalisen mediaan ja tarinallistamiseen ja kuskien esiin nostamiseen, niin meillä tulee olemaan ennen kauden alkua tämmöinen briefipäivä, mihin vielä on vähän salasta, siitä sitten myöhemmin voidaan, mutta siis kuskeille ja tiimeille tarkoitettu tämmöinen sosiaalisen median markkinoinnin koulutuspäivä. Voit osallistua liveenä tai etänä, mutta siinä olisi tarkoitus tuoda kuskeille nyt info, että mitä tämä tarkoittaa, miten te voitte itse lähteä tekemään jopa ihan matalalla kynnyksellä, miten joku vaikka kuskin sisko, tyttöystävä, kuka tahansa voi puhelimella kuvata teidän tiimin tai kuskien sosiaaliseen mediaan kisapäivältä materiaalia. Eli lähdetään niin kuin briefaan porukka siihen, että tämmöisiä uudistuksia tulee, miten te voitte olla mukana ilman isompaa panostusta, että kuka vaan osaa tehdä sitä, kunhan siihen annetaan oikeanlaista avaimet. Niin semmoista on tulossa meillä. Se kuulostaa kyllä äärimmäisen hyvältä, niin kuin oikeasti hyvältä, koska tälleen näin, niin kuin, no monet varmaan kuulijoista tietääkin se ja onkin nähnyt, kun itsekin on tullut puhtaasti sen somen kautta koko lajiin ja tätä tehdään niin kuin kuulijoille ja katsojille pelkästään käytännössä ja faneille ja muille, niin toi on mun mielestä makeeta, että jos pikkuhiljaa saatat kuitenkin niin kuin kaikkia urheilijoitakin sinne samalla tavalla sinne sosiaalisen mediaan mukaan ja näyttämään sitä urheilijaelämää, muut tällaista, että se ei jää vaan tämmöisten niin kuin setämiesten, niin kuin itse alkaa olla kohta, niin tästä höntsää hommailuksi vaan, että saataisiin oikeasti nähdä sitä, niin toi on niin kuin äärimmäisen tärkeä juttu ja arvostan suuresti, että tällaista tehdään, että toi on niin kuin tosi makea. Ja varsinkin se, että kun on jutellut, jos miettii, että driftingipiireissähän on niin paljon enemmän tuodaan yhteistyökumppaneita julki, siis silleen, että on oikeasti isoja yhteistyökumppaneita, niitä eteen panostetaan, niin tavallaan se, että annettaisiin ne avaimet käteen kuskeille ja tiimeille siitä, että tarinallistakaa sitä teidän hommaa, koska ihmisiä kiinnostaa tarinat. Ei niitä välttämättä kiinnosta se, että hei, tässä on mun yhteistyökumppani, ottakaa seurantaan, sain sieltä vaikka pari mattoa kelkkaan tai jotain, vaan niitä kiinnostaa se, että mennään sinne liikkeeseen. Hei, tässä on nyt tämä yrittäjä, lähti tukemaan tätä meidän hommaa. Olen tosi kiitollinen, mahtava juttu, että muistettaisiin semmoinen, että miksi ne yritykset edes lähtee sulle mukaan siihen kaudelle. Ja sama pätee siihen someen, että jos sarja panostaa someen, niin kyllä mä haluan antaa avaimet käteen paketin kaikille, ketä siihen sarjaan kuuluu, jotta he osaa myös sitten ajatella, että sulla on vaikka vain puhelin käytössä, niin kuvaa sillä puhelimella. Sulla saattaa sieltä kautta tulla joku yhteistyö, että joku haluaa, että hei, saanko kustantaa teille vaikka tämmöisen, että teette niin hyvää matkaa, teillä on ihan huippujuttu tässä. Ja sitten sekin, että joku, joka ei ole koskaan tehnyt somea, niin taas jos sille annetaan vaikka, että no hei, kisapäivä koostuu tästä, aloita kuski kysymällä vaikka aamufiilikset, kertokaa vähän millainen päivä on, missä ollaan, mitä on tulossa, minkälainen rataa, kuvatkaa niitä kelkkaremppuja kesken kisapäivän, kertokaa kuulijoille, että ei vitsi, meillä meni nyt tästä hihna tai jotain ja nyt tehdään tämmöinen pikakorjaus ja sitten taas mennään ja että se ei ole niin vaikeaa, kunhan ihmisille vaan kerrotaan, että mitä kaikkea saa tehdä. Joo, tästäkin on nähty paljon siis mun mielestä hyviä esimerkkejä niin kuin vuosien varrella siitä, että niin kuin joku saattaa kesken kaudenkin vaikka lähteä messiin. On niin snowcrossin puolella, driftingin puolella ja vaikka hyvänä esimerkkinä just tämmöistä samanlaista keissistä, niin ratamoottoripyörällä niin kuin Kostamo Erno. Hänellä pamahti moottori. Hän avoimesti kertoi, että pamahti moottori. Ei voida jatkaa kautta, jos ei saa uutta moottoria. Että 10 euroakin on niin kuin fine. Ja sieltä löydettiin kuitenkin sit niin kuin vastine sille rahalle. Ja hän sai moottorin hankittua sille. Niin kuin käyttäkää hyvät kuskit ja kuskien vanhemmat niin kuin edelleenkin sosiaalista mediaa hyväksi. Varsinkin meidän juniorit, niillä on kaikilla puhelin tälleen aina koko ajan. Ja tiedän sen, kun olen itsekin nähnyt sen, että siellä on aina puhelin kädessä, niin kuvatkaa niille jotain. Niin kuin, silleen se homma vaan yksinkertaisesti toimii. Tämä on tosi hyvä. Tämä on niin kuin makea uudistus. Pidän todella paljon tästä nyt. Joo, ja varsinkin siis se, että monen persoona pääsee siis esille vasta siinä kohtaan, kun ollaan tehty se 1-2 videoottoa ja todetaan, että ei tästä tule mitään. Et sitten vasta pääsee siihen, että no ei siitä tule mitään, kun sä et ole oma itsesi. Että nyt vaan niin kuin rentoudu ja kuvataan ja katsotaan, että siitä se lähtee sitten monesti käyntiin. Että. Just näin. Se vaatii vähän harjoittelua ja duunia, mutta kyllä se siitä lähtee. Kyllä. No,
olen odottanut tätä hetkeä pitkään, myöskin varmaan monet kuulijat on odottanut tätä hetkeä jonkun aikaa. Meillä on nimittäin semmoinen tilanne, että me voidaan nyt kertoa kalenteri, mitä tulee tapahtumaan seuraavalla kaudella, missä tulee tapahtumaan ja minäkin päivänä. Eli voidaanko nyt, Julia, kertoa kaikille yhteisesti tämä kalenteri? Minä otan täältä tämän minun puhelimeni käyttöön ja kaivan täältä kalenterin, etten höpötä. Meillä nimittäin tuli viime viikolla viime hetken muutos. Ja ennen kuin päästään jatkamaan jaksoa, niin tähän väliin lyhyt kaupallinen yhteistyö Valostoren kanssa. Ja ihan suora mainos. Pakko suositella kyllä tälle kaupalla jokaiselle mekaanikolle tai huoltajalle tai muuta Lumoniten näitä LED-valaisimia. Mulla on tää Lumoniten Pixeli, mulla löytyy tästä myöskin pitempikin versio, aivan timanttia. Siis aivan timanttia. Tän saa myöskin ihan lähes melkein mihin tahansa, mistä vaan metallia löytyy, niin sen saa kiinni. Ei muuta kuin valo päälle ja homma toimii oikeinkin mukavasti. Näitä löytyy niinku eri kokoisia. Tämmöinen pieni on tosi kätevä. Magneettinen lataus, otsapantaa ja muuta tällaista tulee mukana. Ja jos haluat itsellesi juurikin tällaisen Lumoniten tai ihan mitä tahansa tarvit Valostoresta valoa pimeyteen, niin käy tuolla alla painamassa linkkiä, koska mitä enemmän käytte sieltä itsellenne tarvittavaa kampetta hakemassa, niin sitä enemmän myöskin samana tuotte meikäläisen tätä podcastia. Siinäpä kaupalliset tiedotteet, lamput haltuun. Ensi viikolla ehkä joku toinen tuote, mikä on itselleni ollut käytössä. Mennään jakson pariin. Eli yksi osakilpailu siirsi paikkaansa, mikä nyt on kaikin puolin hyvä. Eli ensimmäinen osakilpailu ajetaan Nivalassa, Pyssymäen radalla. Siellä kävin itse asiassa ihan ensimmäinen kisapaikka, missä kävin tapaamassa järjestäjiä. Ja sinnekin on tulossa paljon uudistuksia. Kuskien toiveita kuunnellaan, sinne tulee paljon ympäristöön asioita, on suunniteltu ihan VIPistä lähtien. Ja Nivalan porukka on kyllä ihan huippua, ihan terveisiä vaan sinne, jos kuuntelette, koska te olitte ihan heti kun tulin, niin tuntui, että jes, tämä mesta on ihan huippu, tekijät on huippu ja tosi avoimia ottaa vastaan uudistuksia, apua, mitä mäkin sanoin, että mun ei ole tarkoitus tulla sotkemaan mitään, vaan mun on tarkoitus tulla auttamaan, että me saadaan mahdollisimman paljon semmoista niin kuin oheistoimintaa siihen kisojen ohelle. Eli ensimmäisenä ajetaan Nivalassa 7-8. helmikuuta. Siitä alkaa SM Snowcrossin kisakausi. All right. Onko helmikuussa tulossa toinen osakilpailu vai mennäänkö vielä ajassa eteenpäin? Helmikuussa on sitten 14-15.2. on Mikkelin, eli Mikkelin raviradalla ajetaan kokonainen SM-osakilpailu. Siellä kans meillä oli Mikkelin porukan kanssa etäpalaveri ja sinne on tarkoitus nyt loppuvuodesta mennä vielä käymään ihan kasvotusten juttelemassa, mutta siellä kans tosi innostuneita uudistuksista, haluaa kehittää, haluaa tuoda uutta, halutaan panostaa erityisesti. Siellähän niin kuin kaikki rakennukset, kaikki on ihan mielettömiä, eli sinnekin on tulossa paljon uutta. Se on makea paikka tehdä. Se on ihan keskustassa lähes ja niin kuin se on tosi kivalla paikalla. Siellä oli viime kaudella oli yksi kilpailu, missä kävin selostamassa ja se on ihan törkeä siisti paikka. Kyllä. Joo, ja siis heti pitää antaa iso plussa jokaiselle kerholle siitä, että kun on tuonut näitä ideoita, on sanonut, että kaikki on pakko toteuttaa, mutta jokainen on heti lähtenyt messiin. Että todellakin, että ei olisi ajatellut, että tuommoista voi tuoda ja kaikkea sitä oheisjuttua, myyntikojua, yhteistyökumppaneita, kaikkea niin kuin sille omalle tapahtumalle tehdä siitä oikeasti iso juttu siihen kaupunkiin, iso plussa kerhoille. Kiitos. Mutta sitten tulee Rovaniemen osakilpailu, se siirsi paikkaa, se on nyt 21-22. maaliskuuta. Ja Rovaniemen LAMKin kokouksessa käytiin ihan paikan päällä. Siellä kanssa juteltiin uudistuksista. He on pitkään tehneet kisoja
Ja sinne saadaan myös varmasti paljon uutta kivaa muutakin kuin mitä siellä on aiemmin nähty. Eli sinne. Siellä ajetaan Mäntyvaarassa näillä näkymin. Ei ainakaan ole tullut muuta infoa siitä mulle päin. Niin Mäntyvaarassa ajetaan ja sinne kans innokkaasti suunniteltiin laajempaa vippiä ja kaikkea mahdollista, mitä alueelle voi tuoda, niin tuodaan kyllä. Ja sitten onkin vaan finaalikilpailu. Tämä oli siis hyvin mielenkiintoinen. Tämä on näkynyt somessa kyllä niin kuin aika selkeästi ja kerrottukin. Ja niin kuin, tämä on hämmentävä, tämä on tosi mielenkiintoinen tämä grande finaalityyppinen ratkaisu. Niin miten te olette päätynyt ja minne? Eli SM Snowcrossin finaali ajetaan Power Parkissa Ala-Härmässä talvisen huvipuistoalueen ympäristössä. Ja sen järjestää siis Kepomoke kerhona, mutta siinä minä ja mieheni Niko ollaan järjestämässä sitä. Ja ideahan lähti siitä, että 3 vuotta siellä on ajettu Driftmastersia ja siellä taas oltiin pari viikkoa, asuttiin Power Parkin keloissa ja saatiin tapahtumapakettiin kesäkuussa ja tultiin kotiin ja kerettiin 10 minuuttia istua sohvalla ja hiljaa ja Niko avaa suun, että nyt tuli yksi idea. Ja siitä se idea sitten lähti ja nyt meillä tosiaan ajetaan Power Parkissa finaalikilpailu. Sinne tulee paljon kaikkea mahdollista. Eli Palasen halli täyttyy yhteistyökumppaneista talvi- ja kesäexposta. Siellä tulee olemaan tosi mielettömät varikkomahdollisuudet. Ratanahan toimii tämä, mikä Driftmastersissakin, eli tämä kartingradan päälle rakennetaan koko pituudelta, että siellä tulee B- ja A-katsomo käyttöön sekä sitten tämä vippi, mikä on DM:ssäkin käytössä, eli siellä on katetut terassit ja sisätilat, eli vipit tulee ihan kunnolliset. Ja semmoinen rata, että se tuntee, että se on finaalirata. Siihen tehdään isoa maalihyppyä ja paljon kaikkea. Et nyt niin kuin lyödään kaikki peliin, että saadaan niin kuin tälle kaudelle mieletön päätös. Ja sinne on tilattu joulupukkia tonttuineen, ennen kuin joulupukin lähtee kuule kesälomalle, niin on tavattavissa ja haskiajelua ja ehkä semmoista vähän erikoisempaa vippiä tulossa myös siihen ympäristöön. Ja kova viikonloppu siis. Mikä tämä oli tämä finaali viikonloppu vielä? Se on 27.–28.3. Eli se on maaliskuun viimeinen viikonloppu. Kaikki muut kilpailuthan tulee olemaan lauantai-sunnuntai-kilpailuja, mutta finaali on perjantai-lauantai, koska lauantaina sitten finaalien päätteeksi illalla meillä on palkintokaala Palasen hallissa ja sinne tehdään ihan täysin tämmöinen iltapile-kaala-tunnelma, mihin on kaikki tietenkin kuskit, tiimit perheineen. Vielä on vähän auki, että tuleeko se ole avoin muillekin vieraille. Mutta se, että siellä tullaan palkitteen SM-palkinnot, kausipalkinnot, ihan siis tämmöiset yhteistyökumppanit saa jakaa palkintoja haluamilleen henkilöille. Ja itse sarjan puolesta haluaisin muistaa myös niitä, ketkä toimii taustalla, jotka ei normaalisti saa sitten minkäänlaista semmoista isompaa huomiota, niin olisi tarkoitus palkita myös semmoisia kauden varrelta. Kova kausi. Kova kausi on tulossa. On tämä niinku raju, jos katsoo kalenteria silleen, että no okei, 2 osakilpailua per kuukausi, niin se on ihan fine. Tai ainakin itse näkisin, että se on niinku ihan ok. Ja sitten tuosta kun katsoo niinku paikkakuntia, niin se hajonta ei ole mikään ihan älytön kuitenkaan. Ei niinku mennä pohjoisesta Kouvolaan tai muut tällaista vastaavaa, että ollaan niin kuin hyvissä meiningeissä ja kivoja kaupunkeja, mitä tuosta nyt näkee, niin on makeita kisoja tulossa ihan selkeästi. Ja eikö se ollut niin, että sä oot nyt kelkkamessuilla myöskin tänä viikonlopun tällä hetkellä? Joo, eli nytten kun tätä kuvataan, lauantaina alkaa messut ja meillä ei SM Snowcrossille ole omaa osastoa, että tänä vuonna mennään yhteistyökumppaneiden osastoon ja kierretään sen takia, että meillä on ihan mielettömät yhteistyökumppanit kaudella ja halutaan antaa heille mahdollisimman paljon siellä aikaa ja markkinointia ja muuta. Niin kierretään pisteeltä toiselle. Tänään itse asiassa kävin viemässä roll-up-telineet, kun tulee painosta kisakalenterit ja
siellä näkyy sitten ainakin tähän mennessä kauden yhteistyökumppanit, mitä on kasaan saanut. Niin niitä viedään sitten ympäri messualue. Ja varmaan verkkosivut, muut tällaiset päivittyy pikkuhiljaa ja saadaan dataa sinne. Joo, domainia vaille valmiit uudet nettisivut, eli ihan täysin päivitetty, ihan alusta alkaen ammattilaisella. Halusin semmoiset mahdollisimman helppokäyttöiset, ei tarvitse klikkailla sieltä täältä ja tuolta eikä löydä tietoa, vaan nyt niin kuin yhden napin painalluksella löydät sen tiedon, mitä haet. Niin katsotaan, jos ne olisi vaikka messuja varten jo valmiit sitten. Tuleeko tulokset sinne myöskin? Tämä on aina se iso kysymys. No, eli Moottoriliitolla on ihan mieletön sopimus tämmöisen tulosarkiston kanssa, niin sinne tulee kaikki. Kaikki näkyy sitten. Super. Kiitos Julia. Tämä oli kiva kuulla ja kiitos siitä, että saadaan julkaista myöskin kalenteri tätä kautta näin niin kuin yhtä aikaa joka paikkaan. Ja varmasti kyllä niin kuin tuossa kun katsoo talven kalenteria, niin pyrin lähtökohtaisesti tulemaan itsekin jokaiseen osakilpailuun paikalle, jos se vaan mahdollista jotenkin on. Ja SM-sarjan taisteluita kyllä täällä ruoditaan ihan joka viikko melkein, niin saadaan kyllä hyvää aikaiseksi. Mutta vaatiin tämäkin aikaiseksi. Mähän en ole siis itseäni sen kummemmin vielä esitellyt isommin missään, että on kyllä keskittynyt ihan täysin, että saadaan tämä paketti kasaan ja pohja kuntoon. Niin tämä oli kyllä ihan hauska nyt kerrata ennen messuja, että mitä on tulossa ja muuta. Just näin. Tuhannet kiitokset ja jengi näkee sut kelkkamessuilla mahdollisesti ja varmasti jollain tavalla ollaan myöskin podcastin osalta yhteydessä tämän kauden aikanakin jossain vaiheessa, mutta kiitos Julia. Kiitos. Kiitos tuhannesti vielä kerran Julialle vierailusta ja vitsiläinen oli siistiä kyllä päästä jakamaan tuo kausi tälleen näin niin kuin, ehkä jopa pikkasen ennakkoon, koska huomenna lauantainahan se vasta itse kelkkamessu starttaa ja siellä on myöskin snowcross-kuskeille ja kaikille tämmöinen tilaisuus, missä kalenteri julkaistaan jne. Niin vitsiläinen miten siistiä, että saatiin julkaista sen vähän ennakkoon. Eli Nivala, Mikkeli, Rovaniemi, Power Park. Siinä on tämän hetken kalenteri. Aika rajua runttausta on tulossa. Eipähän siinä mitään pitemmittä puhetta. Tervetuloa uudelle kaudelle. Kiva, kun olet löytänyt tämän podcastin ja muista tykätä näistä videoista tai sitten jos kuuntelet tätä Spotifyn puolella, niin muista tykkäillä sielläkin ja kommentoida mahdollisimman paljon. Eli nämähän löytyy aina Spotifysta ja YouTubesta. Ja tarkennellaan tuossa ensi viikolla, että minkälaisella syklillä lähdetään uusia jaksoja pumppaamaan pihalle, mitä kaikkea kivaa sieltä on tulossa. Ja muistakaa tilata kanavaa, koska se on se, mikä on tärkeintä, että saadaan nämä mahdollisimman hyvin levitettyä nämä kaikki videot ja eipä siinä sen kummempia. Hei, mulla on tuolla semmoinen myöskin kannatusjäsenosuus, eli jos haluat kannatusjäseneksi ja tilata tämmöisen kuukausimaksullisen kannatusjäsenyyden, niin ei muuta kuin tuolta löytyy mahdollisuus siihen. Ei ole paha hinta, mutta auttaa aina eteenpäin, koska näitähän tehdään ihan meikäläisen omasta intohimosta ja omasta kukkarosta myöskin, niin kaikki on aina kotiin päin. Kiitos kun kuuntelit tai katselit tämän Snowcross Seasonin ensimmäisen jakson kakkoskaudelta ja nähdään ensi viikolla. Moi moi!